Mardonki. Näyttikö olevan vähän rasvassa, mutta tuon voisi tässä suosella tonne. Siinä on chili, nautasit ja voi leipää. Tuolta, tossa, tämä ruskea tässä, se on sitä jotain vittua se on, mutta samoin täällä on tuolla tuota valkoista tossa noin. Siis maailman parasta herkkua, tämmöstä. No. Tämmöisellä eväällä pääsee semmoisiin summiin kuin 165/55, ja kun puhutaan 40-vuotiaasta äijästä. Eikä sähkökään maksa paljon, ja se olikin Facebook. Niin. Mä pesäsin tämän kännykän näyttöön, niin sattuu olemaan vähän ihrassa. Se on moro.